Veneteollisuudella on salaisuus. Se on piilotettu messuhallien kiiltoon, jälleenmyyjien lupauksiin ja markkinointiesitteisiin, jotka on suunniteltu niin huolellisesti, että totuus ei mahdu niiden väliin. Käy missä tahansa venemessuilla Suomessa. Näet satoja merkkejä, lasikuitua, kromia, hevosvoimia. Mitä et näe, on se rakenne, joka piiloutuu kaiken taakse. Kourallinen suurkonserneita omistaa suurimman osan siitä, mitä tuijotat. Insinöörikompromissit tehtiin ennen kuin runko lähti muotista. Meri löytää ne jokaisen. Tänään 5 merkkiä, joissa maksat enemmän kuin saat, ja 2, joissa rakenne, takuu ja jälleenmyyntiarvo ovat rehellisiä. Ei markkinointipuhetta, pelkkä data. Numero 5. Bayliner. Bayliner on yksi maailman myydyimmistä venebrändeistä, ja se on täsmälleen ongelma. Bayliner kuuluu Brunswick Corporationille, samalle konsernille, joka omistaa useita muita tunnettuja venemerkkejä. Kun yksi konserni hallitsee näin laajaa portfoliota, insinööriratkaisut optimoidaan konsernitason kustannusrakenteelle, ei yksittäiselle omistajalle. Bayliner myy sisäänpääsyveneitä noin 20 000 eurosta ylöspäin. Hintataso kuulostaa houkuttelevalta, mutta käytettyjen veneiden markkinoilla 5 vuotta vanha Bayliner on menettänyt tyypillisesti 40–55% alkuperäisestä arvostaan. Omistajafoorumit dokumentoivat toistuvia raportteja gelcoatin irtoamisesta, vesitiiviyden pettämisestä, kansirakenteiden liitoskohdissa ja sähköjärjestelmän vioista juuri silloin, kun takuuaika on päättymässä. Tämä ei ole huonoa tuuria. Tämä on liiketoimintamalli. Numero 4. Chaparral Boats. Chaparral markkinoi itseään aggressiivisesti amerikkalaisella valmistusperinteellä. Yhtiö on rakentanut veneitä vuodesta 1965 ja sen tehdas Nashvillessa, Georgiassa on toiminut vuodesta 1976. Tämä perinnekertomus on keskeinen osa myyntipuhetta jokaisella messuosastolla. Mitä jää vähemmälle huomiolle, on rakenne sen alla. Chaparral on Marine Products Corporationin tytäryhtiö, pörssilistattu yhtiö New Yorkin pörssissä. Tämä tarkoittaa, että insinööri- ja pääomapäätökset vastaavat viime kädessä neljännesvuosittaisille tulosraporteille, eivät sinulle omistajana. Chaparralin nykyinen mallisto alkaa noin 30 000 eurosta ja nousee 6-numeroisiin summiin suuremmissa SSX- ja Surf-sarjan malleissa. Rakennuksessa käytetään tyhjiöinfusoitua komposiittirunkoa, mikä kuulostaa merkittävältä, kunnes katsot tarkemmin, miten prosessi vaihtelee malliston eri hintaluokissa. Käytettyjen veneiden markkinoilla keski- ja edullisemmilla Chaparral-malleilla on dokumentoitu historia balsa-ydinrakenteen vesiongelmista. Kun laitteistoläpivientien ympärillä oleva tiivistys pettää ja se pettää, vesi tunkeutuu kannen ytimeen. Kyllästynyt balsa-ydin ei ole kosmeettinen ongelma. Se on rakenteellinen ongelma. Korjauskustannukset vaihtelevat 8 000 eurosta yli 20 000 euroon, riippuen siitä, kuinka pitkälle vesi on edennyt. Ja Chaparralin elinikäinen runkotakuu kuulostaa suojaavalta, kunnes luet poikkeukset, jotka koskevat laitteistoasennuksia ja huoltovelvoitteita. Nämä ehdot voivat käytännössä mitätöidä korvauksen juuri silloin, kun sitä eniten tarvitaan. Perinnekertomus on aito, mutta perintö ei tiivistä kansirakennetta. Numero 3 vie meidät paikkaan, jossa rakenne alkaa viimein vastata hintaa. Numero 3. Grady White Boats. Tässä kohtaa lista kääntyy. Grady White on pohjois-karolinalainen veneenvalmistaja, joka on ollut saman perheen yksityisomistuksessa vuodesta 1968. Se ei ole koskaan myynyt itsensä konsernille. Se ei vastaa pörssisijoittajille. Se ei jaa tuotantoalustaansa muiden merkkien kanssa.
Ja tämä rakenteellinen tosiasia näkyy mitattavalla, dokumentoidulla tavalla. Grady White rakentaa kaikki veneensä käsin laminoidusta lasikuidusta. Runkoprofiili on kehitetty yhteistyössä laivanrakennusarkkitehtien kanssa, ja se on yhtiön tunnistettavin tekninen allekirjoitus. Kuiva, tasainen ajo vaihtelevissa olosuhteissa, myös Itämeren kaltaisilla lyhytaaltoisilla vesillä, joissa monet muut rungot kärsivät. Hintataso alkaa noin 70 000 eurosta pienimmissä rannikkomalleissa ja nousee yli 1 miljoonaan täysin varustelluissa lippulaivamaleissa. Se ei ole halpa sisäänpääsy. Mutta halpa sisäänpääsy ei ole oikea kysymys. Oikea kysymys on tämä: paljonko vene maksaa 10 vuoden kuluttua? Grady Whiten kohdalla vastaus on johdonmukainen. Rakenteelliset korjaukset ovat harvinaisia. Takuu pitää sen, mitä lupaa, ja riippumattomat venekatselmusammattilaiset, joiden työ on löytää vikoja, kuvaavat tätä merkkiä johdonmukaisesti matalimman riskin tarkastuksena omassa luokassaan. Jälleenmyyntiarvo pysyy vahvana käytettyjen veneiden markkinoilla tahdilla, jota konsernimerkit eivät pysty toistamaan. Kolmannen osapuolen asiakastyytyväisyystutkimukset ovat palkinneet Grady Whiten ensimmäiseksi omassa kategoriassaan yli 20 peräkkäisen vuoden ajan. Se ei ole markkinointiväite. Se on metodologia, joka mittaa todellista omistuskokemusta. Halpa vene maksaa enemmän, ei vertauskuvallisesti, vaan laskennallisesti. Numero 2. Alumacraft. On olemassa kategoria alumiiniveneistä, joita markkinoidaan edullisina sisäänpääsytuotteina. Tracker, Lund, edullisemmat Suntracker-mallit. Hinta on matala, volyymi on korkea ja rakenne heijastaa molempia. Ohut alumiinilevy, minimaaliset hitsaussaumat, komponentit, jotka on valittu kustannusrakenteen, ei kestävyyden perusteella. Sitten on Alumacraft. Alumacraft on toiminut samalla rakennusfilosofialla vuodesta 1946. Tuotanto on pysynyt Minnesotassa vuosikymmeniä. Omistaja on vaihtunut useamman kerran, yksityinen pääomasijoittaja, kanadalainen moottoriurheiluyhtiö ja viimeksi perheomistuksessa oleva Brighton Marine Group vuonna 2025. Mutta jokainen omistaja on ylläpitänyt itsenäistä insinööri- ja tuotanto-operaatiota sen sijaan, että olisi sulattanut brändin monituotantolinjalle. Rakenneero on konkreettinen ja mitattava. Merilaatuinen 5000-sarjan alumiiniseos läpi koko veneen. Rungon sivupaksuus kilpailusarjoissa 32 mm, merkittävästi suurempi kuin edullisemmilla kilpailijoilla, joissa vastaava luku on tyypillisesti 2,25 mm. Jokainen runko on täysin hitsattu, ja yhtiö takaa sen rajoittamattomalla rakenteellisella takuulla. Jätä kommentti nyt. Minkä merkin vene sinulla on tällä hetkellä? Kuinka kauan olet omistanut sen? Ja onko omistuskokemus vastannut sitä, mitä jälleenmyyjä lupasi laiturilla? Tiedän jo, mitä merkittävä osa vastauksista tulee sanomaan. Mitä tämä tarkoittaa käytännössä? 10 vuotta vanha Alumacraft säilyttää jälleenmyyntiarvonsa tahdilla, jota edullisemmat alumiinivalmistajat eivät pysty vastaamaan. Ostajat ja jälleenmyyjät, jotka todella tuntevat alumiiniveneilyn, ymmärtävät eron välittömästi. Painavammasta seoksesta täysin hitsattu runko ei ole vain parempi vene. Se on eri omaisuusluokka. Numero 1. Boston Whaler. Vuonna 1961 perustaja Richard Fisher julkaisi valokuvan, joka muutti kaiken. Kuvassa näkyi 13-jalkaiseksi sahattu Boston Whaler, 2 erillistä palaa, molemmat kellumassa. Sitten Fisher käynnisti perämoottorin ja ajoi takaisin rantaan käyttäen vain toista puolikasta. Tämä ei ollut markkinointitrukki. Se oli rakennefilosofian julkinen todistus.
Suljettu polyuretaanivahtorakenne täysin sidottuna sisä- ja ulkolasikuitupintojen väliin, tämä on edelleen Boston Whalerin rakentamisen ydin tänä päivänä. Vene, joka pysyy pinnalla täysin vettyneen tai vakavasti vaurioituneenkin jälkeen, ei lupauksen tasolla, rakenteen tasolla. Yhdysvaltain liittovaltion kelluvuus